Hyvää päivää taas kerran kaikille. Minä olen Jalpi kuten aina ja tervetuloa takaisin peliin, jossa me ollaan jumissa aivan vitun syvällä. Joten yes. Eikö jatketa? Eli viime kerralla tultiin tuolta saarelta, tuolta taidettiin tulla. Tämä on aika iso. Tämä näyttää mielenkiintoiselta. Joo, tultiin tänne. Lootattiin tämä meistä täällä. Voidaan luuttaa sitä vähän lisää. Täällä on tää supervene. Täällä on myös haikala jossain. Tämä keihäs valmiiksi. Joo, miten teillä menee? Toivottavasti menee erittäin hyvin. Huomasin, että kun mä laitoin tästä tätä kerran pitkästä aikaa lisää, niin porukka tykkäs, ettei ollut enää kyllästynyt, vaikka tätä peliä nyt ei varmaan hetkeä taas päivitetty. Joo. Mä odotan innolla, että minkälainen peli tästä tulee sitten, kun tää julkaistaan. Tää on tosiaankin vielä early access, eli ei vielä valmis. Tässä on taas nämä probleemat, ettei pääse tonne mestoille. Mastoille. Näin. Yes. I'm here. Meillä oli täällä bucket, eikö ollutkin? Wow. Ämpäri. Mä en tiedä, mitä me ämpärillä voidaan tehdä, mutta ihan sama. Täällä ei täällä olla muuta, joten voidaan mennä... Pitääks mä oikeesti sulkea nämä, että mä pääsen tästä menemään? Näin. Mites me päästään nyt tänne? Suuntaan oven. Noin. Onks täällä mitään reittiä tonne alas? Tää on rikki, mut silleen vissiin pysty tekemään mitään. Pystyks mä kiipeen nää tikkaat? En, selvä. Oliks se muka siinä sitten? Tais olla. Mä oisin ottanut tonne sisällekin pääsee. Wow. Pääseeks täältä? Okei, en mä näe mitään. Tää on happea. En tiedä kuinka kauan tää jätkä pysyy hengittää, koska tässä ei mitään happimittaria. Tässä ei muutenkaan ees niinku hudia. Nyt vasta niinku tajusin tän. En kerry siitä sisään. Ei sitten. Okei. Eli tää paikka on oikeastaan nyt tutkittu. Alkaa tulla taas yö. Joten voitais periaatteessa viettää yö tässä näin. Yrittää siirtää meidän kamat tonne yhdelle saarelle ja sit katsoa kun toinen saari täältä. Se voisi olla meidän main objektive tällä kertaa. Tässä on toi drinkattu kokonut. Mitäs meidän inventori on sanonut? Mutta sitten se mua kiinnostaa, että miten mä saan kuljetettua nämä kaikki, vaan pitääks mun tehdä monta eri reissua. Koska jos mä laitan ne tähän veneen kyytiin ja soudan, niin se, ne putoo tosta kyydistä. Mä oon nyt testannut sen joskus aikaisemmin. Viime kerralla, en viime kerralla kuvasin, mutta siis niinku... Viime kerralla mä sanoin, että mä kuvasin, mutta sitten jotenkin feilas. Se taisi olla jotenkin, että se mikki oli mutelta jotain, se ei vaan nauhoittanut. Mutta testasin sitä ja se putosi kesken matka, joten... Me joudutaan tekemään muutama reissu varmaan tässä niinku sinne, eli otetaan meille ainakin nämä. Nää on aika hyödyllisiä. Itseasiassa voidaan me yölläkin mennä tuonne ihan samaan, se on, kunhan niinku nähdään vaan missä se saari on. Otetaan meidän nämä. Joko meillä on täynnä mukaan? Syödetään peruna. Näin. Pähkinä voi jäädä tohon. Tässä on hai. Terve. Miten menee? Taas kello itseasiassa muutenkin tälleen. Meillä on nelkä ja HP:ta otettu siitä Foldamankista. Meille tilaa tolleen, että meidän pitää silti heittää jotain pois. Mitäs? Meidän ämpäri, se saa jäädä tohon. Joo, nää on ihan hyvät varmaan. Tää toi airtankki vielä. Noin. Toi, hop. Ja lähetään. Onneks tää on niinku lähellä? Otteks me meidän vasara? Ei, vasara jäi sinne ihan samaan. Ei me tarvitse rakentaa vielä nyt mitään. Vaan me saadaan vaan bonfiret pystyyn. Niin... Ollaan ok. Kandakella vissiin pystyy hiilaamaan, ainakin olettaisin, koska sehän on yleensä tarkoitettu siihen hiilaukseen. Onneksi tää on tosiaan näin lähellä tää saari, että ei mene kauhean kauaa matkustaa tästä edes takaisin. Seuraako se hae meitä? Ei seuraa, selvä. Onko se noin ne kaksi saarta, mitkä on vierekkäin? Taitaa olla. Wow, täältä tulee pimeä nopeasti. Sen täällä jotenkin näkee vielä. Ei näy kauhean hyvin. Mutta joo. Kuinka kuumottavaa se yöllä vetää tälleen? Miettikää.
tietää, että ollaan haitoja. Sitä matkustaa tälle. Tässä pystyy tekemään lautankin, mun tietääkseni. En tiedä vaan, miten se tehdään. Siihen pystyy laittaa ton enginen kiinni. Näin. What the fuck? Okei, tää on jotain uutta. Selvä. Tää meni mielenkiintoiseksi tää peli. Chillaa toi gattis, vittu. Mites mä pääsen nyt niinku... Wow. Ei. Tuntuu että käydään jotain vittu tikkaita pitkin, mutta niinku... No, joo. Miks tää sytkäriä saa vaan päälle? Puhutaan hankala kuppu. Jos mä painan V-tä eli eteenpäin, niin tää menee ylöspäin, mutta jos mä painan S-tä, niin tää menee alaspäin. Noniin, piti hypätä. Mitäs mä ois hypännyt tuolla? Se ois ollut vaikka rip varmaan siinä vaiheessa. Joo, sama. Okei. Okay. Sellainen glitchi. Vittu, tollehan me pystytään tässä lentää vaan kaikki nää vittu saarille. Siksi mä tekee sitä uudestaan jotenkin. Miten se tehdään? Mä haluun oppia tän glitchin. Melkein tein sen. Tein sen melkein. Vittu. Okei, ihan sama. Tehdään meille... Campfire. Tohon. Sytää se palamaa. Sitten täytyy ottaa tavaraa vaan tähän maahan. Okei, okay. No joo, minkin ne. Sitten tohon. Kello. Nälkä on. Se on rapuja, jos grillata niitä. Se on pähkinä. Ne on perunoita. Onko ne jukat kasvanut muuten? On, näissäkin. Ne siis kasvaa aina uudestaan. Mä haluan rapuja nyt, mutta köyttä ei varmaankaan pysty syömään. Perunaa vois, mutta... Otetaan raikasta ja ravitsevaa rapua. Krapulaa. Raikas ja ravitseva krapula. Minkäkinlaisen laiki, jos... Pähkinöitä. No, tässä on palmulehtiä. Eikö mukaan täällä yhtään rapua? Tuossa on kivi. Missä on ravut? Mä muistan, että täällä niitä oli yhdessä vaiheessa ihan saatanasti. Nämä maahan. Miks ne on ottanut niinku näyttää, että ne on ottanut damagea, kattokaa. Kookostakin, miten me voitais vetää, mutta... Me ei olla mitään pupuja, me syödään raakaa. Ei ehkä ihan raakaa, mutta melkein raakaa ravun lihaa. Ei nää rapuja. Perkelee tällä näissä meteensä. Saanko tästä tehty jonkun torchin? Missä kaikki ravut on? Onks mun hypätä oikeesti tänne veteen, ettei mä taivutu kalaa? Sardini. Näin. Mä saatiin yksi kala, mä en pitää varmaan tyytyä näihin pähkinöihin sitten. Meillä kyllä... Missä se on se? Tässä. Mä katsotaan, että tuli kaksi, mutta toinen varjo. Joo, tää kestää nyt. No. Kala. Mitä tapahtuu? Wow. Selvä. Wow. Ajumistus vitun...
tämä sardini grillaantumaan siihen. Näin. Sitten voidaan vetää nämä pähkinät. No kova jätkä, jos vetää yhdellä haukkasulla kaikki pähkinät. Otettiinko me se bandeidi? Ei, me otettiin moottori ja duct tape. No, mitäs muuten voidaan jättää, jos pitää hakemassa tuolla? Kala on valmis. Yeah, very good. Näin. Ei vieläkään nää rapuja. Jep. On kivi. Oh, alkaa tulla päivä ihan kohta. Täällä ei tarvitse olla mitään. Mitä jos pystyy näistä tekemään? Skrudeaksi. Meillä on sitä hämmeriä mukana. Eli se on hämmeri tossa. Mä jätettiin sitä tänne sen. Roof wall support. Windowed wall. Mä voidaan tehdä tähän sellainen. Ihan vaan koska voidaan. Näin. Jei. Ja muuten aika jännä juttu, minkä mä huomasin tästä pelistä. Jos jotkut tietää pelimoottorin Unity, niin se millä on tehty esim. Slender. Niin tää on sama moottori. Niinku... What? Tää näyttää näin hienolta. Mä yllätyin, että se oli joku Unity. Tää niinku moottori tässä näin. Yleensä niinku kun mä oon nähnyt Unity-pelejä, noin vitun paskoja. Niissä grafiikat just sellainen... Niinku... Ei ole. Ja se on sellainen. Ja ne sellainen äkäseen tehty. Tähän on käytetty aikaa sen huomaa. Niinku, ne on ottanut kaiken irti sit moottorista varmaan. Että kyllä Unityllä näköjään pystyy tekemäänkin jotain. Nyt alkaa tulla valossa, joten... Let's prepare our ashes. Ne alkaa taas olla supernälke. Mä katsot, mulla on otettu damaakin, mutta ei ole. Jos toi on. Mä näen kalan. Joku olisin nähnyt kalan, trippasinko mä vaan? Tuolla on kala. Oh fuck! Mä katsoin tossa vittu, joku vittu lohi menee, mutta sekin hai. Pois! Pois! Tossa olisi kyllä hyvät safkat, ei siinä. Joskus sanoo, että... Niinku... Perkele. Miten näitä vastaan kannattaisi taistella? Pitäisikö meillä joku vitun... Harppuuna vai mikä vittu? Hei, mä osuin siihen. Se otti damake, kuulsaa. Bitch. Mulkku. Ai vittu! Ah! Irti! Vittu. Uh-oh. Se on mad. Hush! Et tule! Hush! Molkku. Perkele hae. Okei. Okay. Mitäs meidän HP näyttää? Oh fuck! RIP! Eli me pitäis lähteä hakemaan se laastari tuolta. Alright, let's go. Huikka tätä. Näin. Shit! Homma on mennyt ihan putkeen. Okei, okay, let's go. Joskus mä sun tapaa vielä. Otan mun revengen. Metal Gear Rising Revengeance. Tarvii joku harppuun, niin mä saan ton hengiltä. Älä yritä mitään. Sait jo musta palasen, joten... Älä klippaile! Mitä vittua sä teet, hai? Lopeta! Mä haluun ratsastaa sulla. Apua, se työntää mua pois. Tossa on vähän isompi kala. Näköjään. Hai, please. Okei, no... Työnnä mut tonne rantaan. Mun ei tarvitse meloa ite. Perkele. Nyt kun olisi moottorivene, olisi aika jees. Bitch, mihin se hävisi? Ja se olisi mun alla.
niin. Tää ei pystynyt meloon hetki, mä olin, mitäs nyt tapahtuu. Okei, onneksi me löydettiin se laastari täältä. Tai se side. Tässä on tosta matalaa, tässä voisi fightata tämän kanssa mahdollisesti. Mutta minä menen tänne eteenpäin, saatana. Minä en tarvitse veteen jää. No eikö nyt olla tarpeeksi turvassa. Niin mulkku vittu jää sinne. What the fuck? Me kuoltiin vaan enemmän tosta. Mitäs mä nyt hiilaan itteeni? Mä oon taas niinku rip rank kohta tässä. En mä odottaa HP:tä, mutta miten mä saan HP:tä? Mä käytin ton laastarin. Vuosi melkein kuivii. Oh boy. Mitäs meillä täällä on? Air tank. Mitä pitää kantaa? Näin. Tube air. Crude Axe, sitä me ei tarvita. Nää. Älä me pärjätä. Sit takasin. Mihin saarelle me lähdetään sitten seuraavaksi? That's the question. Ja nyt pitää olla aika varovainen, koska tosiaan me ollaan aika ripperoo, jos me nyt lähdetään uimaan. Mä haluan, että alkaa taas tekee sitä. Haluan oppia käyttää tätä glitchiä jotenkin, sillä me päästään turvallisesti. Oho. Vaan tänne. Mä en tiedä, miten mä aiheutin sen glitchin, mutta niinku... Piip, kuulu. Ja mä nyt etti oikeesti safkaa, mutta se on vähän hankalaa, kun tää yksi tämä on tässä näin. Bitch. Onks tällä enemmän pähkinöitä tais olla? Wow, mä lähtiin lentoon. Toi. Tää on tarkoittu sukeltamiseen. Me ei varmaan nyt aloita kahmin sukeltelemaan. Toi jää tohon. Nyt me tarvitaan tosiaan sitä safkaa. Mikä tämä on? Siinä on rapu. Box. Siinä on toinen. Oks. Sakon on sytytetty vielä. Vähän se hohkaa, mutta niin. Oks. Nyt näitä rapuja taas sitten löytyy. Okei, me tarvitaan tikkuja. Nyt voidaan tehdä toi juttu. Missäs meillä on puuta? Pitää piästä nurin, tuolla näkyy sopiva uhri. Tää riitä hetkeksi. Mikä tuo sumu? What? Ei tää nyt oo hauska, mä en näe mihin suuntaan mun tässä lähtee. Fucking Silent Hill. Okei. No. Tässä oli piip piip. Sadetta. Voi näyttää, että sadetta olisi niinku luvassa. Ei täällä sada. Huuko paskaa tämä vitun peli taas. No. Laitetaan meidän tikut tähän. Ja me voidaan sateeskaan grillata näitä juttu, joten rip. Ei täällä sadat tällä hetkellä. Niin tuulee näköjään. Voiko tässä niinku ympärillä sataa, mutta tässä paistaa aurinko? En tiedä. Ihan sama. Joo, voitais lopetella tältä erää tähän näin. Kertokaa, voitte kertoa kommenteissa, miten mä saan palautettua mun HP:ta. Et sen mä haluun tietää. Yes. Ei mulla muuta.
jos te tiedätte, niin kertokaa ihmeessä. Minä olin Jelkuten Aino, nähdään ensi kerralla taas Stranded Deepissä. Se on moikka moi.